kuunteli kaikkeutta, sen salaisuuksia syvimpiä. Uusia kertomuksia, satuja, tarinoita, sen lauluja ja säveliä, kuvia. Kulki kaikkeuden puutarhassa. Ihasteli mitä erikoisimpia kasveja ja puita ja hedelmiä, sekä suihkulähdettä ja sorsalampea. Siellä on tienviitta mahdollisuuksien maailmaan. Sinne hän kipitteli ja näki kaiken olevan mahdollista. Innoissaan kertoi, kuuntelen, tunnen ja näen kaikkeutta. Pilkkasivat. Mikä lie kyynisyyden sumuko peitti yhteyden? Silti kaikkeus on.